Tätä salasta asiakirjaa pidetään kassakaapis jemmas, vaikka moni haluaisi sen Suomessa julki heti. 1990 suojelupoliisin silloinen päällikkö Seppo Tiitinen sai Länsi-Saksan tiedustelupalveluilta sellaisen listan nimistä. Tässä niin sanotussa Tiitisen listassa on ilmeisesti 18 suomalaista, jolloin olisi ollut jotain yhteyksiä kommunistisen Itä-Saksaan eli DDR:n tiedustelupalveluun Stasiin. Sitä, ketä siellä listalla on, ei tiedetä, mutta ei kuulemma mitään kärkipoliitikkoja. Vuoteen 2050 asti salassa pidettävän listan julkaisua on vaatinut sekä media että poliitikot, viimeisimpänä nämä tyypit. Mut ei sitä julkaista. Nykyinen Supon johtaja Antti Pelttari sanoi, että tiedusteluyhteistyössä saatuja tietoja ei saa julkaista ilman lupaa, tai muuten Suomea enää luoteta jatkossa niin paljon. Lisäksi Supon mukaan listan perusteella ei ole konkreettia negatiivisesta toiminnasta, joten turha liata ihmisten mainetta. Tutkijan mukaan poliitikot usein nostaa tämän Tiitisen listan esiin silloin, kun haluaa julkisen keskustelun pois jostain heille epämieluisasta.